No niin, täällä nyt paikkauskylvöt testissä. No varsin erikoisen näköistä tavaraa, mikä menee tuonne. Tiedät kuinka hyvin se näkyy. Tuo jotain niinku apilaa kautta ylikasvanutta lutuhkaa, mitä tuolla menee. Vähän meinaa vettä ripootella. Päistekarho sen verran koppuräinen, että pitää vähän hitaammin ajaa, ettei vaan satu jotain. No, kiva noukkia tukkeutumista ja sitten siinä vasta saki ihmetellä. Joo, tässä nyt on 138 paalia paalailtu. Ja joo. Vielä olisi jonkun verran jäljellä, ainakin saman verran. On ollut vähän huono heinä, mutta sitä on sajevejen määrällä paikattu kovasti. Kyllä tulee painavia paaleja ja niin. No. Mikä? Laas verkotushäiriö. Nyt. Erikoinen tämä välillä tekee, että se jää vissiin se muovin pää tuota niin pomppimahan tuonne. Sanokaapa muuten, jos jollakin on pro-tippiä, että minkälainen tämmönen kamerasysteemi olisi hyvä. Jos ehkä kuvan laadusta näkyy, niin tää mikä 2012 vai näin. Tractor Cam Safety at your work. Okei, toimii. Joo, mä en kyllä tiedä, että mä en kyllä ikään enää Samsungin puhelinta laita, se on selvä. Tämä niin kauan kuin mulla on ollut tämä tämän vuoden, mä en oo vielä päivääkään tykännyt tästä. Verrattuna siihen mun vanhaa OnePlussahan. Mä vaan ootan, että milloin tää hajuaa, että sais ottaa se OnePlussa takas käyttöön. Sen verran iso homma kuitenkin luurista siirtyä toiseen, ettei niitä ei vihti huvikseen. Huvikseen joka päivä vai? Sitähän mä olin jostakin järkevämmästä selittämässä aikaisemmin. Enää muista. Ja joo, tämä on se pelto. Näkyy missä kohdassa vähän ruskeampaa, mistä mä vein sillä pyörivällä äkehellä. Ja sitten heinän siementä ja jyrällä tukkoon. Tuo on se vähän tuommoista epätasasta se olosta tuo. Mitä se on kasvaa, mutta se saattaa olla, että se pitkä kuivuus kiusas sitä. Niin justiin tää Samsungi, kun tämä rupeaa tarkentamaan johonkin vesipisaarahan ja pölyhiukkaseen tuossa takalasissa, eikä tuonne mihin pitäisi. Eikä on aika joka päivänä on melkein aina kun rupeaa kuvaa ottaa ja painaa tuota niin, että no niin, tarkkuuta, tuohon se tarkentaa ja justiin kun painat kuvaottonappia, se yhtä freimiä aikaisemmin sumentaakin, se tarkkuuttaa johonkin pölyhiukkaseen, joka sattuu lentähän kameraa ohi. Oikein mukaan. Oi voi. Joo. Vettä meinaa tulla nykki. Mä en kehannu edes kuvata eilen eikä toissapäivänä, kun sitä tuli kaatamalla vettä, mutta ei sinä muu auttanut kun paalata menee, että ei se siitä olisi parantunutkaan, jos se vähän hetken ajan päästä höyrynyt siellä. Siellä.
karho sai se heinä. Ja on tässä ollut kyllä monenlaista, kun meillä ruporuohonleikkuri, niin se on mennyt rikki. Siitä lähti rengas irti laakereineen, päivineen ja akselilta. Ja, se lähti irti ja sitten meillä meni apemikseristä taajuusmuuntaja ja siihen pitää, se tulee vasta ensi viikolla uusia. Se on avaantilla työllistävää vaikutus tuolla appeheijalle. Avaantila jakaa ja sitten mä taavetin laitoin tuota niin pumppaahan vettä vanahaa navettaan, kun siellä kehon paska meinaa olla sen verran jäykkää, että meinaa loori saa jumittaa. Pumppasin sen vettä täyteen ja sitten huomasin, että se purkupuppu, niin, joka sähköllä pyörii, että ei muuten enää pyörikään. Onko moottori kärähtänyt vai kontaktori vai mikään, mutta se ei pelitä. Siinäkin on harmia. Näin tässä saa kohta imupainevaunulla ruveta värkkähän. Tää A-kerta nyt sähkömiesarmeja tuu käy täällä, niin antaa kahtua samalla senkin pumpuilta. Nyt kyllä näkyy niinku huono heinä, ei nippa nappa, että siitä jotain noukin kyltää ottaa. Nyt käytän tuota sidontamuovia, että osittain siitä syystä, että on märkää ja pääsyynä siksi, että kun semmonen siellä sattui lehen viime vuoden jäljiltä paikallahan, niin mä sitä rupia poiskaan sieltä ottaa. Tosi mä oon sinne kerran vaihtanut muovirullaa. Täällä näköjään joutsenet on tarkkailemassa mun paikkauskylvä hommaa. Massikas on kyllä tuo peili aina siinä kohdalla, mihin yrittää ohojata, tai mihin yrittää kahtua. Tuotta se on aina tiellä. Oi voi. Joo, kyllä se rehu sinne kammioon löytää, vaikka tuota peltiä olkaa esteenä osa päällä. No vähän se siinä. Siinä on kato karhon tasaus vakiona se. Vähän huljun muljun. Näin semmonen elho pöyhiä efekti. No joo, tuossa kyllä onnistu. Paikka kyllä vähän, se on vielä kerennyt. Nippa nappaa itään ja olisiko 5 senttiä mittaan. Kyllä se siitä. Joo, näkyy kyllä tuo pyörivästä. Ne kohdat, joissa kasvoi jotain, niin ne ei ole ollut siitä moksiskaan. Mutta se ei ole periaatteessa, on se nyt tietenkin jonkun verran haitannut tuota olemassa olevaa tavaraa siellä, mutta ei kuitenkaan ihan täysin kaikkia ole sieltä ottanut. Tästä kuule töyhtöhyypä kohdalta kurvataan. Lähdepäs nyt pois sieltä seuraavan karhon päähän istumaan. Joo, mähän otin, etteikö se toissa vuonna, niin otin pois tuo karhon päältä sen pellin, kun se meni niin kunnolla tukkoho, että se vääntyi se pelti mutkalle ja ne rullat siinä. Ja mä muistan, että oliko siinä jonkunlainen vakuutushomma vai mikäli, niin siitä, oliko sitä puolet sai korvauksiin ja laitettiin uusi ja sitten se näytti, että se, sille käy justiinsa samaa hommaa, että se oli tyyli
kerran käännyit eteenpäin kahtoo missä karhoin se siinä aikana pamahti tukkohoja. Näin. Se oli sitten, siinä myös meni aina tunti, kun sen kävi käsiin nykkihin auki heinänkorsi kerrallahan. Justiin näin tää massikan peili on aina eessä mihin yrittää. Jutsenekin päin miettii, että tuolle ei kyllä tohi lähteä ryppyilemään. Joo. Se yhden kerran liian monta kertaa meni tukkohon, niin mä päätin, että jos se tai sitä edellisellä kerralla, että jos se vielä menee tukkohon, niin mä nakkaan tuon koko pellin pois. Niinhän se sitten meni. Se oli joku aamuyö ja mä olin meidän katastrofi Nevaa pellolla mä se. Meni suoraan tietä kotiin ja nakkasin se niin pitkälle, kun se yhden miehen sai se sieltä lähtee. Ei oo ollut yhtään ikään. Mä oon toiminut heti niinku ois päivittänyt pykälää parempaa koneeseen. Sopii nykyään rehu menee sisään. Tämä jännää tätä sidonta muovia, että milloin se tekee tänään. Mä pääsee harjoittelemaan hei tuon talikon käyttöä, mikä tuossa on. Se on erikoisleviä pää lyhyessä varressa. Sillä saa tästä tämän vehkehen kanssa aikaiseksi. Tämä on kyllä erikoista tämä. Mutta sä yhden aikanahan tähän kylvettiin apilaan ja sen jälkeen tässä on ollut ihan ihmeellistä tämä tavara. Täällä oli yksi vuosi, tässä ei ollut ainuttakaan heinänkortta, pelkkää lutukkaa. Lutukkaa vaan. Erikoinen ääni. Lähestyvää ohjukseen jäädyksä. Pallorille paloja videossa. Tästä nyt kurvais. Huonea jättäis iskemättömäksi tämä pitkän karhun tässä. Tuo alas ja vaikka tästä. Kitistä mun David Brown original urakkanuppi. Voitko nyt tarkentaa mihin sattuu tää Samsungini? Paskakaupunki. Oulussa graffiti. Paska Samsung. Ja näyttää niin kuin se menis palasta vaan poispäin, mutta sitten se karhotin katuaa, tai karho katuaa johonkin aina tän paalaajan jälkeen. Tai se sinä. Tulee kyllä heti näyttää kuin golfkentältä tää pelto. Tuossa kanssa näkyy, mistä mä tein täydennyskylvön. Se on tuokin nyt varmaan voinut käydä niitä. No, mä oon seuraavalle vuodelle. Pitkä heinä siinä. Lutsen, että ajattelee, että kyllä se nyt heitä piirittää. Vielä sitoo sidontamuovitin. Ei oo verkkoja verkotin. Niillä on tarkasti, niitä ei jää liikettäkään multa huomaamatta. Oi. Nyt
mitäs muuta tässä keksis? Keksisikään, että se nyt se ihmeellisempiä on ollut, että kovaa se tuota ne rehua koittanut tehdä, mutta säät on kyllä niin epätojen näköisiä, että ainoa mitä voi tehdä on, että kahtoo taivahalle ja siitä suurin piirtein voi tunneksi eteenpäin arvioida sitä säätä. No? Näytelen juhannusta, saas palaamista. Niin. Taktisen lyhyen muistin menetyksen. Niin. Sitä se ei haittaa kuin tuosta talavella, kun se umpi jäi sen paalikoittaa halakasta. Oi voi. Mutta jooppa joo. Mä voisin tässä vaikka käydä navetalla, olisi varmaan kaffipannu kuumana, niin käydä siellä väliaikaisella piristävällä ja sitten tähän jatkamaan harjoituksia. Ja ne on epäileväisiä. On se kyllä vaan iso lintu, kun läheltä pääsee kahtomaan. Tullu verkotushäiriö. Joo, mä lailla.